pelataan miesten ykköskaavion pronssiottelu Jaakko Vähämaa vastaan Kristian Rautiainen. Jaakko Vähämaa aloittaa 0-0. Pelataan letpallo. 0-0. Pelataan letpallo. 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla. Viisi nolla. Se on vasen puoli. Kuusi nolla. Syötön vaihto. 1-6. Syötön vaihto. 7-1. Pelataan letpallo silti. 7-1. Piste. Syötön vaihto. Sano vaan aina, mitä tuomioon. Niin mä sanoin piste. 2-7. Kolme seitsemän. Syötön vaihto. 8-3. Kolme.
ensimmäinen vaihto. 9-3. Paljon. Mitä? 9. Anteeksi. Tuli oikein. 4-8. Kahdeksan vasemmalla. Sieltä vaihto. 9-5. Kymmenen-viisi vasemmalta. Tää leppalla 10-5. Yksitoista viis. Erä vähemmällä. Haluatko Kristian pallon vaihan? Mitä? Mä luulen. Saatko vaihtaa heti vai pitääkö odottaa pelataan toka erä? No, pallo nyt hyvä. Okei, pelataan toinen erä. Vähämaa johtaa eris 1-0. 0-0.
1-0. Sieltä vaihto, taas on 1. Syötä vaihto. Eikö ei ole syötä vaihto? 2-1. Vata letpallon. 2-1. Tää letpallo. 2-1. Syötä vaihto. Tasan 2. Tää on letpalla, tässä on 2. Tää on letpalla, tässä on 2. Tasan 2. Kolme, 2. Piste, 4-2. 5-2. Tota letpallo. Mun mielestä sulla oli Kristian tilaa lyödessä. Mun mielestä sulla oli tilaa lyödessä. Sä vaan odotit, että Jaakko olisi tullut siihen sun swingin tielle. 5-2 vasemmalta. Kuusi, 2. Seitsemän, 2 vasemmalta.
82 oikealta. Mä sanoin pisteen. Mä puhuin mikrofoniin. Työtön vaihto. 38. Työtön vaihto. 93. Kymmenen, kolme, eräpallo. Yksitoista, kolme, erä vähemmän. Yhdeksänkyt. Ei mitään yhdeksänkyt. Siis viistoista. Mä oon ihan unesta. 90 sekkaa alku nyt. No niin, Christian. Okei, pelataan kolmas erä vähemmän, jotta eris 2-0 ja syöttää 0-0. Tää leet pallo. Tää leet pallo. Syötön vaihto, 1-0.
Laitetaan leit pallo. 1-0. Laitetaan leit pallo. 1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla. Syötön vaihto. 1-4. Syötön vaihto. 5-1. Laitetaan leet pallo. 5-1. Siitä, 6-1. Seitsemän yksi. Thank you.
Ota letpallo. 7-1. Oikea puoli. Tää letpallo 7-1. Syötä vaihto 2-7. Pelataan letpa. Mitä? Joo, meni aina eka itteen, sit se huomaa, että tulee taakse, niin se lähtee. Ei, mä voin tässä lähteä. Meni ihan oikein suuntaan. Pelataan letpalla. Se on Jaakko sun syöttö. 2-7. 2-7. Joo. Pelataan letpallo 2-7. Pelataan letpallo sen takia. Ai sit yli. Joo, mä en ollut siitä varma, niin pelataan letpallo. Mitä? Mä en ollut varma, että oliko se yli. Mutta pelataan sen takia letpallo nyt. Jaakko. Valkoinen on Jaakko. Kolme seitsemän. Neljä seitsemän. Syötön vaihto, 8-4. Laitetaan letpallo 8-4.
9-4. Kymmenen neljä, eräpallo. Saataan letpallo tuosta. Kyllä se olisi siihen kerran, Kristian. 10-4 oikealta. Syötä vaihto. 50. Eräpallo. Kuusi kymmenen. Eräpallo. Yksitoista kuusi. Erä Kristian Rautias. 15 sekuntia. Okei, pelataan neljäs erä. Jaakko Vähämää johtaa eris 2-1. Kristian syöttää 0-0.
Piste. Syötä vaihto. 1-2. Eikö 1-0? Anteeksi. Syötä vaihto. Tasan 1. Otetaan LED-pallo. Tasan 1. Kristian, sä syötät. Oikealta. Syötä vaihto. 2-1. Valtaa LED-pallo. 2-1. Mitä siinä tapahtui? Niin kyynärpää vai ei? Out. 3-1. Pelataan LED-pallo. 3-1. Otetaan LED-pallo. 3-1. Syötä vaihto. 2-3. Out. Tasan 3.
Pelataan letpallo. Syötä vaihto. 4-3. Out. 5-3. Kuusi, kolme. Saataan letpallo. 6-3. Syötön vaihto. 4-6. Saataan letpallo. 4-6. Viisi, kuusi. Pelataan letpallo, 5-6. Pelataan letpallo. Mut Kristian, jos siinä on pieni pomppu, niin sä voit vai jos on vähän... Viis-kuus. Tasan 6.
Syötä vaihto. 7-6. Miten se olisi tuosta voinut Kristian lyödä? Ei, kun se odotti. Se olisi voinut lyödä. Niin, mutta sillä on oikeus ottaa kaikki aika siihen lyöntiin, mutta... 8-6. Otetaan letpallo 8-6. Tätä letpallo 8-6. Tätä letpallo 8-6. Mä huomasin kyllä, mutta se oli silti aika hyvä lyönti. No kyllä mä pidin sitä sen verran hyvän lyöntin. Syötön vaihto 7-9. Silloin kun se meet. Miten mä pystyn laittamaan sen, mutta näetkö miten pitkälle se tuli? Kyllä mä näin miten pitkälle se tuli. Niin selkeä piste. Niin selkeä. Tuottaa letpallon. 7-9. Paljon. 7-9. Piste. 8-9. Lataa letpallo 8-9. Vasemmalta puolelta.
Syötön vaihto. 10-8. Eräottelupallo. No let. Sieltä vaihto 98. 90. Erä ja ottelupallo. Otetaan LED-pallo. 90. Erä ja ottelupallo. Pelataan LED-pallo. 90. Erä ja ottelupallo. Mones. Otetaan LED-pallo. 90. Mun mielestä sulla oli tilaa, Kristian, lyödä. Sä saisit voinut lyödä siitä ihan älyttömän hyvän lyönnin. Pelataan LED-pallo, 90, erä ja ottelupallo. Pelataan LED-pallo, 90. Erä ja ottelupallo. Ah! 11-9. Erä vähemmän ja ottelu.